harrastustoiminta on ollut pitkään matelioiden ja sammakkoeläinten parissa itse asiassa 20-30 vuotta kohta jo. Ja sitten mä oon myös toiminut Korkeasaaren eläintarhassa. Mä olen ollut siellä vastaamassa matelioiden, sammakkoeläinten, ötököiden ja yleensä terraarioiden uudesta tekniikasta ja kehityksestä niiden suhteen. Eli aika laajalti olen toiminut kyseisten eläinten kanssa niin kotona kuin sitten eläintarhamaailmassakin. Ja nyt tämän jutustelun aiheena on se, että meidän pitäisi harrastajina, jos puhutaan, ei mennä niin pitkälti sinne eläintarhamaailmaan, meidän pitäisi oppia tunteen näiden lemmikkiemme sielun maailmaa myös muutenkin kuin sitä, että kasvaako se kilpikonna 40 tai 70 kiloseksi vai peräti kasvaako se vielä sitäkin suuremmaksi, koska näitä kuvan Afrikan kannuskilpikonnia tai uudelta nimeltään Sahelin suurkilpikonnia on aika paljon lemmikkinä. Viime vuonna oli täällä Bella-kilpikonnakin näytillä ja se ei ole kyllä suoraan sanoen lainkaan normaali kotiin soveltuva lemmikkikilpikonna, eli harrastuspuolella, jolle ei ole tosissaan innostusta ja halua sitten panostaa sen lähinnä pitämiseen kotioloissa, niin se kannattaa jättää kyllä sitten messuille tai sitten jos mahdollisesti jossain myyntilistoilla sitä näkee, eli ei kannata kotiin hankkia lemmikiksi, ei sovellu laisinkaan. Mutta sitten se, että kun meillä on se lisko tai joku muu kotona terraariossa, niin meidänhän pitää totta kai siinä vaiheessa tietää, että mitä se lisko tarvii siihen terraarioon tai häkkiinsä tai huoneeseen, missä sitä nyt pidetäänkin. Siellä on monia vaihtoehtoja. Onko se puussa kiipeilevä eläin, niin kuin tässä kuvassa oleva Salomonsaarten jättiläiskinkki, Corycia zebrata on tämä laji, vai onko se sitten myös kinkki, niin kuin tämä on, mutta maassa mönkivä tai mahdollisesti kaivautuva laji, eli joka elää vaikkapa jossain puoliaavikoilla hiekalla. Ja meillä on semmoisia pikkusia hienoja mahdollisuuksia siihen lajin käyttäytymisen ymmärtämiseen nähtävissä jokaisesta eläimestä, kun me niihin kunnolla perehdytään. Esimerkiksi tältäkin näkyy, että sillä on varpaat, jotka on soveltunut puussa kiipeämiseen, ja häntä, joka on 5. raajana sillä. Eli se käyttää sitä niin kuin eräät apinalajit 5. raajanaa, jolloin me voidaan päätellä siitä heti, että okei, se tarvii rutkasti kiipeilymahdollisuuksia ja monipuolisia kiipeilymahdollisuuksia, että yleensä puussa elävillä liskoilla ei hyödytä, jos siellä on vain yksi puu viistosti terraariossa, vaan siellä täytyy olla monipuolisesti eri paksusta ja eri kokoista kiipeilyoksaa, jotta se eläimen hyvinvointi taataan ja se lihaksisto saa kunnolla sitten harjoitusta siellä. Ja sitten se, että mistä yleensä sitä tietoa voi tarttua mukaan, että se meidän lemmikki, kilpikonna tai lisko tai mikä tahansa voi hyvin, niin jos te esimerkiksi matkustatte Eurooppaan, Kreikkaan, Välimerelle ja Kreikan kilpikonna, Testudo hermannialalajeineen, useammin poetkeri, on aika yleinen lemmikkikilpikonna, niin jos te menette elokuussa vaikkapa sinne Kreikkaan, niin katselkaa ympärille sinne, jos näette esimerkiksi kilpikonnan, voitte seurailla sitä, että mitä se touhuilee ja eritoten missä se touhuilee. Eli kilpikonnien kanssahan on usein se virhe, että niitä pidetään siinä harmittavassa yltäkylläisyydessä. Niiden kuuluu saada esimerkiksi Välimeren alueen kilpikonnien kanssa ankaria ja kuivia kausia, jolloin niiden ravinto koostuu pelkästään kuidusta. Eli se on niin kuin hyvin tärkeää niiden hyvinvoinnille. Tässä kuvassa mä oon itse asiassa vähän kauempana, eli mä oon Etelä-Afrikan KwaZulu-Natalin provinssin vuoristosademetsien ylängöllä ja siinä erästä kilpiliskolajia seuraa ja tutkin ja mittaan ennen sen takaisinpääsyä. Ja tuolla kyseisellä retkellä saatiin selville, että liskolaji käyttää hyväksensä pienten vuoristopurojen vettä kovin runsaasti, eli se elää ainoastaan niiden purojen reunoilla ja sitten kun se pelästyy, se pomppaa sinne puron
ja vesistön pohjaan suojaan esimerkiksi saalistajaa. Ja meidän kotimainen sisilisko muuten tekee soistuvilla alueilla samaa, että se hyppää veteen ja sinne lätäkön pohjaan, mistä sitten se saalistaja ei sitä niin saa kiinni. Eli nämä tämmöiset tuolta luonnosta saadut pikku tipit on hyvä pitää mielessä ja sitten olla silmät avoinna siellä kulkiessa ulkomaillakin. Tai vaikka paavarasta luonnostakin voi saada ihan hyviä vinkkejä, jos sieltä on kuvattu luonnonvaraisia matelioita tai sammakoita, niin nähdään, että minkälaisissa elinalueissa ne oikein sitten siellä pörräävät luonnossa ja esimerkiksi sen saat sisustukseen siirrettyä. Se on tosissaan tietysti sitten oma harjoittelunsa siinä, että siellä matkalta saadun tiedon soveltaminen onnistuu siihen terraarioon, että siinä joutuu käyttämään aika paljon mielikuvitusta ja olla myös niin kuin, no mä en nyt tiedä oikeastaan se maalaisjärki on niin paljon käytetty sana, mutta ennemminkin niin kuin koittaa nähdä se eläimen elintila niin kuin vähän siitä oman laatikkonsa ulkopuolelta. Eli koittaa unohtaa sen aikaisemmin ehkä mahdollisesti vääränlaisen nähdyn tiedon ja uskoo itteensä ja koittaa sillä parantaa se eläimen hyvinvointia, koska useimmiten se luonnosta saatu malli ja luonnosta saatu tieto on huomattavasti parempi sen eläimen hyvinvoinnille kuin esimerkiksi jonkun Matin ja Maijan internet-ohjeistus, jossa ei sinänsä perehdytä laisinkaan siihen eläimen ekologiaan siellä luonnossa tai missä ekosysteemin osassa se sitten siellä elää. Eli mahdollisesti puhutaan vaan yksinkertaisista terraarioista. Ja siinä kun sanoin niistä internet-ohjeista, internetiä kannattaa hyödyntää, kyllä se on ihan selkeää, mutta yksin ei pidä sitä harrastustoimintaa koittaa rakentaa. Eli siinä pitää hakea yhteistyötä ja keskustelumahdollisuuksia ja vastaavia niin eläintarhatyöntekijöiden kanssa, vaikkapa ihan eläintarhassa käydessään, ottaa eläintenhoitaja hihasta kiinni ja kertoo, että mulla on tämmöisiä eläimiä kotona, että tehdäänkö täällä niiden eteen jotain mahdollisesti enemmän ja paremmin. Ja usein tietysti tilamääritykset on suurempia eläintarhoissa, mutta muuten sieltä saa ihan ravitsemuksellistakin oppia. Ja verkostoituminen sitä kautta, että mulla on tässä kuvassa sarvirottakäärme, vietnamilainen ja kiinalainen käärmelaji, ja se on sen takia mulla semmoinen hyvin tärkeä laji, että tämän kyseisen käärmelajin kanssa mä olen aloittanut 90-luvulla Venäjän tiedeakatemian laboratorioiden kanssa yhteistyön, ja sieltä saanut hyvin paljon erittäin arvokasta oppia eläinten niin fysiologiasta kuin sitten niiden terraarioinnista, kuin että ollaan myös päästy tutkimaan niiden luonnollisilla elinympäristöillään, joten verkostoituminen ja itsensä niin sanotusti eteenpäin vieminen onnistuu vain sillä, että ottaa yhteyksiä ja keskustelee myös eläinkauppiaiden kanssa tai käy vaikkapa matelijayhdistysten kokouksissa ja sieltä kuulee sitten erilaisia näkökulmia näihin asioihin. No, siinä on osa mun, sanoisinko mä 30 vuoden matelia ja sammakko ja ötökkä ja kaiken maailman luonnonsuojelukirjojen hyllystöstä. Ja mä pidän hirveän tärkeänä sitä, että tietoa haettaisiin myös muualta kuin pelkästään sen Googlen kautta. Googlen kautta te saatte kyllä niin kuin jollekin leopardikekolle helposti terraarion lämpötila-arvot, vaikkapa 20 ja jotain. Usein siellä on desimaalipilkkuja välissä, koska ne ovat niin tarkasti mitattuja, mutta niistä lämpötiloista ei välttämättä selviä se koko vuoden aikaisvaihtelu, mistä mä puhun vähän myöhemmin. Niistä näkyy vaan ihan yksittäinen tippatieto, mikä ei siinä mielessä kerro sen eläimen hyvinvoinnille siihen terraarioon varten oikeastaan juuri mitään. Harvoin näissä tämmöisissä hoito-ohjeissa kerrotaan erikseen esimerkiksi kevään, kesän, syksyn ja talven tarpeita sille eläimelle. Esimerkiksi monilla lajeilla keväällä ja kesällä kasvissyöjälajeilla on ravinto aivan erilaista
keväällä se on proteiinipitoista ja kesällä se on kuivaa kuitua. Ja kirjallisuudesta yleensä, jos lähtee hakemaan jonkinlaista tietoa, niin siellä tulee plärättyjä sivuja ja siellä sitten tietysti ehkä katse kohdistuu jollain sivulla vaikkapa siihen, että kappas vaan tuolla liskon elinalueella onkin hyvin kuiva ja hiekkasen näköistä, että mäpä suunnittelinkin ton näköistä terraariopohjaa sille ja kasvaan siinä onkin löytynyt mahdollisesti tosi tärkeä ja hyödyllinen tieto sen liskon hyvinvoinnille. Eli niitä kannattaa kyllä lueskella niin kuin avoimin silmin ja laajalti. Mutta se, että tämä on itse asiassa aika iso kysymys ja jakaa harrastajia tosi paljon, että käsitellekö lemmikkiään vai ei. Ja mä olen sitä mieltä nyt tässä vajaa 30 vuotta tainnut tiikeripyyttöneitä pitää. Nykypäivänä kaikki tiikeripyyttönet, mulla on kotona rescue-eläimiä, eli ne ovat tulleet perheistä tai vastaavista paikoista, joissa ne ei ole enää ollut mahdollisuutta järjestää niille tilaa. Ja tämmöisten suurien käärmeiden, kuten esimerkiksi Madisa tässä, niin niiden kohdalla on tultava toimeen, jotta se yhteiselo sujuu perusrutiineissa. Ei niiden kanssa tarvitse tietenkään nukkua eikä kaupassa käydä eikä noin, mutta että terraarioiden perusrutiinit tulevat tutuiksi molemmille, että se eläin ymmärtää sen, että siellä terraariossa käydään siivoamassa ja se hoitaja on se hyvä henki, joka siinä käy ja tekee sen käärmeen hyväksi paljon siinä. Eli niitä täytyy käsitellä, etenkin suuria jättiläiskäärmeitä, jotta ne eivät niin sanotusti villiin. Mulla on tullut tapauksia, joissa on perheet luopuneet esimerkiksi ihan pienehköistä viljakäärmeistä, koska sitä ei ole uskallettu käsitellä. Se on jätetty terraarioonsa ja sitten se on muuttunut siitä vielä äkäisemmäksi ja erkaantunut ihmisen toimista kotonaan ja koittanut aloittaa pureskelemaan näitä omistajia, jolloin se on sitten jätetty kokonaan oma onnensa nojaan, joten ihan perusrutiineissa käärmettä siirrellään ja sitä kosketellaan ja kannatellaan ja siirretään hoitoterraarioihin, niin silloin se pysyy semmoisena perheen jäsenenä, mä sanoisin, koska siitä on myös kovasti keskustelua, että onko matelijat harraste-eläimiä vai lemmikkieläimiä, niin mä sanon, että ne on molempia. Ne on siitä väliltä, eli harraste-eläimenä meidän pitää hankkia myös ihan niin kuin rajojen ylitietoa niistä, eli oppia lukeen tieteellisiä ja ekologisia tutkimuksia ja hankkiin sieltä niistä näiden luonnonvarasta elämää, mitä ne tuolla toimii. Ja sitten taas se lemmikkieläinpuoli tulee siinä, että me esimerkiksi siivotessa nostetaan se 50-kiloinen, niin kuin Madisa-pyyttö on tuossa, hoitoterraarion siksi aikaa, jos siellä tehdään isompia siivouksia. Eli se on se lemmikkieläinpuoli. Eli kumpikaan ei sulje toistaan lainkaan pois. Ja siinä kun on sitä, niin puhuttu sitä, että mistä sitä tietoa hakee. Tässä on leopardikilpikonna, mikä on aika yleinen maakilpikonna lemmikki, harrastelaji, miksi sitä nyt halutaan sanoa. Tämä on Krugerin eläinpuistossa Etelä-Afrikassa kuvattu. Ja tämä kuva molemmat on tässä niin kuin tämän kilpikonnan herkuttelukaudelta niin sanotusti. Eli tuossa on jo sadekausi hyvän matkaa ollut mennyt. Eli ton kummosempaa herkkua sille ei siellä tule. Että toi kuva, vaikka se näyttää, että se ravinto on tosi huonoa ja ankeeta, niin se on kumminkin sillä nyt se lomakausi. Eli sillä täytyy olla ankaraa arkea myös mukana. Ja puhumattakaan sitten kuivasta kaudesta Etelä-Afrikassa, niin siellä ei ole tonkaan vähän vihreitä, mitä äsken oli. Mutta harrastajien osalla sitten tulee useasti hankaluutena tai vaikeutena myös sitten nämä vuoden ajat niin sanotusti, että järjestääkö talvilepoa vai eikö järjestää. Ja siihen on siinä mielessä helppo vastaus, että jos sen eläimen peruskunto, fyysinen kunto tunnetaan ja sitten vaikkapa sieltä internetistä kaivettuna sen elinalueella talvella on 3 kuukautta plus 5-asteinen keli, silloin se tarvii. Siihen ei oikeastaan mitään muuta vastausta kuin, että silloin se tarvii. Toki jos silloin on jotain epäilystä sen fyysisestä kunnosta tai se on vasta tullut jostain esimerkiksi rescue-eläimenä, silloin täytyy tietysti harkita tarkemmin. Mutta jos se on perusterve eläin ja sen luonnollisella elinalueella
on kylmää talvella, silloin sillä pitää olla sitä terraariossakin. Tässä on esimerkkinä Euroopan suokilpikonna ja tässä on pari talvea taaksepäin, niin tuolla on 3 Euroopan suokilpikonnaa nukkumassa tuossa helmikuun paikkeilla ja huhtikuun vaiheessa tilanne on se, että ne pompsahtavat tuolta lähes pohjaan asti jäätyneestä ulkoaltaasta sitten kerjäämään ruokaa tuohon altaan reunaan. Eli pitää uskaltaa ymmärtää sen eläimen perusfysiologia ja tarve, niin silloin me voidaan järjestää niille se elinolo, mikä niillä onkin. Se tarkennuksena tähän lajiin ja tähän kilpikonnaan, että Euroopan suokilpikonneilla on myös laajalti esimerkiksi Välimeren alueella, niin nämä on Etelä-Venäjän populaatio, noin mun Euroopan suokilpikonnat, joten ne on tottunut kovempaan talveen huomattavasti kuin esimerkiksi vaikkapa Kreikan Korfulla nähdyiden Euroopan suokilpikonnien kohdalla, että on tunnettava se eläimen tausta tai pystyttävä tunnistamaan siitä eläimestä, että mikä se niin sanottu lokaliteetti eli alkuperäinen elinalue on, jotta sille pystytään järjestämään sitten näitä erilaisia olosuhteita. Mutta sitten on taas jälleen harrastajien keskellä tiukka kysymys pari tämä, että onko se lattiakonnana vai onko se terraariokonnana vai onko se terraariohuoneessa. No sen mä sanon, että niin kun lattialla ollessaan nykyaikaisissa kerrostalo-, rivitalo-, paritalosysteemeissä moni kilpikonnalaji joutuu olemaan liian kuivassa, koska se ei pääse kaivautumaan esimerkiksi pohjamateriaaliin tai johonkin hiekkarinteeseen tai vastaavaan, missä sillä olisi sitten kosteimpi mikrohabitaatti. Mutta siihen verrattuna, kun aikoinaan oli vanhat tuvat, vanhat maatilat ja vastaavat, missä luontaisesti syksyllä nämä asuintilat, ihmisten asuintilat kylmeni siinä syksyllä, niin siellä lemmikkinä olevat Kreikan kilpikonnat painovat tuvan viileiseen nurkkaan talvehtiin ja murjottivat siellä sen koko talven. Sitten kun kevätaurinko tuli ja ruvettiin sitten huonetta muutenkin rupesi lämpeneen, niin ne kilpikonnat nostettiin ulos johonkin lammasaitaukseen, mistä ne ei päässeet karkuun. Ja ne kilpikonnat ovat tänä päivänäkin erinomaisen kuntoisia. Nykypäivänä on kilpikonnien kohdalla ja oikeastaan matelioiden kohdalla isoin ongelma, mitä mulla on tässä kymmenien tai satojen tapausten kohdalla tullut eteen, on liikahoitaminen. Eli niitä hoidetaan liian lämpimässä, liian hyvällä ruualla ja muulla vastaavalla. Eli yltäkylläisyys on se aika iso ongelma nykypäivänä, että ne vaatii kumminkin vuoden aikais vaihtelua ja siellä pitää olla niitä ankaria kausia, jotta niiden elämä on sitten elämisen arvosta. Ja sitten tietysti niissä tilanteissa, kun halutaan jotain lajia lisäännyttää, tässä on aasialaisen puukyy-lajin poikasia, niin silloin yleensä esimerkiksi lisääntymisprojektit tai vastaavat onnistuu, kun se lemmikki, matelia tai sammakko ei ole liian lihava. Esimerkiksi se ei ole elänyt siinä liiassa yltäkylläisyydessä ja sille on annettu ne vuoden aikaisvaihtelut, jotta se on pystynyt sitten esimerkiksi koiraat kehittämään siittiösolut tarvittavina vuoden aikoina ja vastaavaa ja naarat pystyy tuottamaan sitten hedelmöittyneitä munia sisässänsä. Sehän ei ole kumminkaan mikään täysmerkki siitä, että sen eläimen varsinainen hyvinvointi on kunnossa, jos se lisääntyy. Se on yllättävää kyllä, mutta se ei välttämättä tarkoita sitä, että sillä eläimellä on kaikki kunnossa, koska eläinkunnassa on kumminkin se tarkoitus, että sukua on päästävä jatkaan, joten monet lajit lisääntyy myös huonoissa oloissa, että se ei ole aina täysin selvä merkki siitä, että siellä on kaikki kunnossa. Sammakoiden kohdalla sitten oikeastaan lemmikkimaailmassa sammakoita on huomattavasti paljon vähemmän ja oikeastaan näin ollen tulee sitten mullekin kyselyitä tai sitten mahdollisesti ongelmien ratkaisuja sammakoiden kohdalla huomattavasti vähemmän, koska lajeja on paljon minimaalisemmin terraarioissa harrastajilla, mikä on oikeastaan hyvä, koska sammakoilla on oikeastaan ton monimutkaisen tai oikeastaan matelioihin verrattuna hankalan ihon takia terraariointi ja sen kosteus ja vesiosat tulee huomattavasti tärkeämmäksi ja monimutkaisemmiksi myös. Että onhan sammakoita tietysti, jotka elää kuivilla alueilla
mutta niiden kohdalla sitten tehdään usein se virhe, että niitä ei laitetakaan kuivalle kaudelle, eli ei haluta, että se oma tunnelisammakko Afrikasta murjottaakin 9 kuukautta hiekan sisässä, kun ei siitä ole mitään iloa, jolloin se pidetään sitten väkisin lämpöisessä ja kosteessa, ja se tietysti lyhentää sen elinaikaa. Että sammakoiden kohdalla on huomattavasti monimutkaisempaa järjestää lähes jokaisen sammakon kohdalla hyvät elinolot verrattuna vaikkapa johonkin viljakäärmeeseen, minkä suurin osa harrastajista sitten esimerkiksi tietää. Kyllä sammakoissakin on, että esimerkiksi nykypäivänä nuolimyrkkysammakoista löytyy erinomaisia lajeja ja löytyy myös lajeja, joita kasvatetaan terraariossa, eli ei tarvitse luonnosta pyydettyihin lajeihin kajota. Ja tuollakin on nuolimyrkkysammakko-osasto, ja Suomessa on nykyään hyvä tietämys niiden hoidosta ja hyvinvoinnista ylipäätänsä. Eli nuolimyrkkysammakko on erinomainen ja pienikokoinen terraario, joten se on soveltuva laji siihen. Ja kaiken lisäksi tämmöisten sammakkolajien terraarioita, jos ajattelee, niin jos miettii, että haluaa kauniin palan luontoa kotionsa, niin sammakoilla on helppo järjestää kasveilla ja vastaavilla hyvinkin aitoa jäljittelevä nurkkaus siitä vaikkapa Etelä-Amerikan tai Väli-Amerikan metsiköstä. Ja totta puhuen kyllä usein niissä terraariossa on sitten sen kasvien hoito monimutkaisempaa kuin se sammakohoito, mutta siinä vaiheessa, kun sammakkoterraariossa saa sen alueen orkideat tai jotkut vastaavat kasvit kukkimaan ja menestyy, niin silloin yleensä se sammakkokin menestyy siinä, että monasti se kasvipuoli on siinä lähes hankalempaa kuin sitten se itse eläimenpito. Nuijapääkasvatus on tietysti sitten ihan oma asiansa, ja sammakoiden kohdalla, jos ei niinkään nuolimyrkkysammakoiden, mutta muiden sammakoiden kohdalla, jos kiinnostuu lisäännyttää niitä ja kasvattaa, niin on huomioitava kyllä, että pitää olla sitten niin kuin muidenkin eläinten kanssa, niin pitää olla sitten se kohdepaikka, johon niitä poikasia nuijapäitä muodonvaihdoksen jälkeen, koska silloin niillä on vasta niin sanottu luovutusikä, niin annetaan, koska joillain sammakoilla aikaisemmin tuossa ollut, ja nämä nuijapäät, mitkä tuossa on melasammakon, niin sieltä saattaa tulla kymmeniä satoja nuijapäitä, ja hyvässä hoidossa ne kaikki käytännössä sitten käyvät muodonvaihdoksen, että sitten äkkiä onkin siellä 150 sammakkoa kotona eikä tiedä yhtään, mitä niille tapahtuu, joten se on sitten väärä hetki, että pitää aina olla se perussuunnitelma ihan kotioloissakin hoitosuunnitelmana lisäännyttämisprojektien tai harrastusprojektien myötä. Mutta sitten on kanssa se, mikä on tuossa, kun mä oon kouluissa käynyt opettamassa, niin joissain paikoissa tullut paljon puheenaiheeksi, että me oikeastaan nyt vasta tiedetään matelioista ja sammakkoeläimistäkin vähän enemmän, kun on jokunen vuosikymmen mennyt eteenpäin, mutta edelleen me väheksytään mun mielestä selkärangattomia. Eli meidän pitää muistaa esimerkiksi näiden Brasilian tarantulan kanssa tässä, että jos meillä on näitä terraariossa, niin mitä me tiedetään niistä 30 vuoden päästä? Mahdollisesti paljon enemmän, eli me saatetaan 30 vuoden päästä miettiä sitä, että siellä lemmikkimessuilla sanoi lavalla joku heppu semmoista, että hämähäkilläkin voi olla tunteet. Se voi masentua, vastaavaa. Eli meidän pitää tällä hetkellä jo lähteä ihan selkärangattomien kanssa, on se sitten vaikkapa ruokaeläinsirkka siitä, että me ei tiedetä siitä vielä tarpeeksi, suhtautua siihen ihan samalla lailla kuin vaikkapa siihen meidän koiraan tai kissaan kotona. Me ei voida väheksyä sen takia sitä, että sillä on vaan kitiinekuori eikä selkärankaa, ja me pidetään sitä yksinkertaisena eläimenä nisäkkääseen verrattuna. Eli se pitää pitää mielessä, että niistä ei vielä tiedetä tarpeeksi. Hyvänä esimerkkinä on se, että nyt vasta lähiaikoina on tullut maailmalle selväksi se, että kilpikonna tykkää rapsuttelusta. Kilpikonnien omistajat, kilpikonnan harrastajat, eläintarhatyöntekijät on tiennyt koko ikänsä, että kilpikonna tykkää rapsuttelusta kaulan tai pään alueelta yhtä lailla kuin se meidän vilja tai ellakoira kotona. Siinä ei ole mitään eroa. Nämä on kaikki ihan samanlaisia eläimiä keskenänsä. Niiden vaan merkit, miten ne kertovat siitä omasta elämästään, on paljon hienovaraisempia kuin nisäkkäillä.
tai ehkäpä linnuilla, joten niitä pitää oppia vaan lukemaan ja muistaa se, että näiden vaihtolämpöisten eläinten kanssa se luonnon mukaisen elintavan jäljittely on tärkeää. Eli semmoinen ehkä vähän raflaavakin loppulause tulkoon nyt tähän, että esimerkiksi orkideat, mitkä on aikaisemminkin mainittiin, ne on mun yksi suuri rakkaus myös näiden lisäksi. Niin orkideoiden ja vaihtolämpöisten eläinten kohdalla on semmoinen lause tärkeä, jos ne välillä unohtaa, ne voi paljon paremmin. Eli niitä ei pidä ylihoitaa, eikä yliruokkia, eikä ylilämmittää tiettynä vuoden aikoina. Eli tässä oli tämä mun puolen tunnin, vähän turhankin lyhyt paketti näistä vaihtolämpöisistä, mutta kiitos kun kuuntelitte.